Hyvät naiset ja herrat, Ossi Paalanen! Oh god damn! Hei! Tampere! Me ei haluta lähteä vielä ja meillä olisi muutama biisi vielä soitettavana. Eiks tää aika selvä homma? Eiks tää ihan vitun selvä homma? Hyvät naiset ja herrat, mä tulen kysymään tätä kysymystä tasan yhden kerran. Ja mä vaadin siihen Tampereen veroisen vastauksen. If I say it's time to, what the fuck do you say? Ladies and gentlemen, for the last time tonight and the last time in this motherfucking decade, it is time to rock! So fuck you! No niin, se meillä on kohta sulla aika ja nukkumaan meno aika. Mut ennen sitä arvatkaa mitä! 3, 2, 1! Happy fucking New Year! Ja sehän vaatii sitä, että me soitaan teille vähän lisää punkkia ja juhlistetaan tätä vuotta kunnolla, eiks niin? Eikö näin? Sori, piti opettaa bändille miten tää menee. Kokeillaan, katsotaan, jos me mokataan tää, niin ei haittaa. Meillä on vittu 10 vuotta aikaa. Tää oli varmasti basistin muokkaa. Mirko Lehtinen, hyvät naiset ja herrat! Jos tää kusee nyt, mä lähetään himaan, sori.